taklauksen, mutta sitten sieltä tulee Mäkelä siivoamaan roskat. Hyvä voimakas taklaus toikin tuntuu. Mäkeläkin siis, joka jo nuoresta iästään huolimatta, hän on näitä 98 vuonna syntyneitä. Hän on tuolta PV-jenkkiputiksesta asti ja kyllä tietää varmasti, että on tottunut elämään tuon kolta. 27 hearts beat! Ottelussa vähän turhautuneenkin oloinen ja ehkä sitä myöten ei tämän kaltaista eforttia häneltä ainakaan joka tilanteessa nähdä, mutta nyt on kyllä ottelun alussa näyttänyt, että tänään hän on täynnä virtaa. Jussi Mäkelä kuitenkin tällä kertaa Jared Johnsonin etenemisen pysäyttäjä. Hyvä peli Mäkelältä. Joo.